semmoinen toimintamalli, mikä on siellä Hackneyssä, Lontoossa, Englannissa kehitetty sosiaalityöhön ja mitä nyt sitten tämä työryhmä on mallintanut Suomeen. Ja sitten tuossa äsken kuulittekin sen mainoksen, että nyt on Katariina Fagerströmin se opas ilmestynyt siihen joka on, että hän on tutkinut sit sitä työtä, mitä siellä Hackneyssä on tehty, ja se on niinku semmoinen syvempi opas siihen toimintaan, mutta tässä työryhmässä on mietitty sitä, että miten tämä Suomen oloihin otetaan käyttöön ja miten tämä soveltuisi. Ja me ollaan ensisijassa mietitty tätä niinku siihen lastensuojelutiimille, niinku ihan siihen lastensuojelun ytimeen, mutta tätä toimintamallia voi lähtökohtaisesti käyttää myös muissa perhepalveluissa, että jos se organisoidaan eri tavalla niin kuin sosiaalihuoltolain mukaisessa, mutta tämä on nimenomaan mietitty nyt lastensuojelun ja siihen sosiaalityöhön. Ja toivottavasti ehditte katsoa noi kuvat, ja sitten tässä on tämmöinen lyhyt kuvaus tästä mallista, ja sitten meillä on nämä kolme kysymystä. Lähdetäänkö suoraan etenemään näissä kysymyksissä, mitä me halutaan teiltä kysyä? Jos et haluaisi vähän tuota kuvaa avata. No mä voin avata sitä, joo. Eli meillä on hyvin tämmöinen monitoimijainen joukko ollut tätä miettimässä. Ja me ollaan nojattu työskentelyä siihen Hackneyyn, mutta me on haluttu kuitenkin suomentaa sitä koko ajan Suomen oloihin. Ja esimerkiksi meidän ryhmästä yksi on tutkinut koko suomalaisen lastensuojelu- ja sosiaalihuoltolain lainsäädännön, että soveltuuko tämä sen puolesta tänne ja näyttäisi, että mitään esteitä sen puolesta ei ole. Ja ehkä tämä niin kuin sellainen kantava periaate on tuo systeemisyys, ja sen pitäisi läpäistä kaiken. Sen organisaation arvot, sen rakenteen ja kaiken tekemisen. Ja keskeistä tässä on toi tiimi, mutta pelkkä tiimirakenne ei riitä, vaan myös johtamisessa ja poliittisessa päätöksenteossa on tärkeää ymmärtää sen systeemisyyden periaate. Toi tiimi poikkeaa suomalaisesta tämmöisestä lastensuojelutiimistä ehkä suurimmassa osaksi siitä, että siellä on tommonen ulkoa tuleva perheterapeuttinen apu, osaaminen, konsultaatio ja reflektioapu. Ja tämä perheterapeuttinen orientaatio ja ymmärrys on yksi sellainen tärkeä tukijalka tässä. Ja toki kun meidän ryhmässä on ollut näitä kokemusasiantuntijoita, he onneksi pitäneet ääntä siitä asiakaslähtöisyydestä. Eli idea on se, että asiakas, lapsi ja vanhemmat ja se lähipiiri, läheiset otetaan mukaan heti siinä alussa. Ja ehkä niitä ongelmia ei nähdä niin ongelmakeskeisesti, vaan voimavarakeskeisemmin, ja ne haasteet nähdään enemmän siinä perhesysteemissä, ei niinkään esimerkiksi yhdessä lapsessa. Täällä on meillä tämmöinen esimerkki Bart Simpson, että Bart ei ole se pulma, vaan koko se perhesysteemi ja laajempikin konteksti. Mutta tämä on se mallin perusta, jota me ollaan ajateltu, että voisi tuoda jotain uutta tähän suomalaisen lastensuojelun, erityisesti sinne ytimeen, sinne vaativaan lastensuojelun ja sosiaalityöhön. Ja sosiaalityöntekijät, me ollaan käyty puhumassa ja keskustelemassa, ovat kyllä ottaneet mieluusti tämän vastaan, koska tässähän poikkeaa suomalaisesta niin kuin vastuutyöntekijä ei sinänsä lapselta häviä mihinkään, mutta vastuuta ottaa tämä koko tiimi. Paikalla on aina joku, joka tietää ja tuntee lapsen ja perheen asiaa. Niin kuin työntekijä ei jää sillä tavalla yksin, mistä me on tänä syksynäkin paljon Suomessa puhuttu. Mitäs kysymyksiä teillä olisi? Me voidaan mieluusti kertoa. Mä luen nyt tämän. Ole hyvä. Itse asiassa koordinaattorin tehtävä, ja te olette katsonut, että on aiheellista tai niin kuin hyvä malli, jossa vanhemmilla on eri sosiaalityöntekijä kuin lapsella, ja samalla toi terapeutti on pelkästään konsultoivassa niin kuin roolissa tuolla. Hän ei tee sitten perheterapiaa näiden perheiden kanssa. No siellä Hackneyssä hän sekä tekee, mutta pääsääntöisesti konsultoi tätä tiimiä ja tuo sen perheterapeuttisen osaamisen, jota meillä ei lastensuojelun ytimessä hirvittävästi ole. Tuo koordinaattori on uutta Suomessa. Hän on se, joka vapauttaa nämä ammattilaiset tekemään suhdetyötä. Hän huolehtii kaikesta semmoista paperityöstä, tilojen varauksesta, asiakasneuvottelujen järjestelystä ja niin edelleen, jolloin siihen
siihen, mihin lastensuojeluihmiset on saanut koulutukseen, eli siihen ihmisten väliseen työhön, kohtaamistyöhön ja suhdetyöhön jäisi enemmän aikaa. Hänellä on tärkeä rooli siinä. Koordinaattori on vähän niin kuin sihteerin roolissa. Se ehkä konkretisoi sitä. Kaikista paperityöstä, niinkö? Kirjaamisista? No meidän ryhmä on ajatellut niin, että lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä ei ehkä voi vapautua siitä dokumentointivelvollisuudestaan. Se hänellä edelleen on. Tätä mallia on kokeiltu Mäntsälässä 2009. He lähti kokeilemaan. Ja siellä niin koordinaattori ei edes kirjaa siellä viikoittaisissa tiimikokouksissa, vaan lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä kirjaa lapsen asiakirjoihin ne asiat, joita siellä nousee. Kaksi asiaa kysyä. Kirjoitaanko tähän Flapille vai kysyykö nyt joka ryhmässä siis meidän kysymyksiä ja vastauksia vai mikä tämä niin meidän työmenetelmä tässä on? Ja toinen sitten, mitä mä mietin, että onko tämä työntekijälähtöinen malli, kun mä ajattelen tuota perhettä, jos siellä on sitten lastensuojeluasiakkuus useammalla lapsella ja jollakin lapsella voi joku muu asiakkuus olla, niin kuinka paljon tuossa perheen ympärillä nyt se sit oikeasti on tahoja, jotka niinku hämmentää ja hästää tuo perheen kimpussa? Minä nyt sanon vähän näin, että jos mä ajattelen, että kun me mennään katsomaan tuota lasten- ja nuorisopsykiatriaa, siellä on vastaavat tiimit, lastensuojelutiimi, sitten mennään vielä neuvolatyöhön ja kaikkeen muuhun oppilashuoltoon, niin tässä nyt sitä äkkiä onkin se 30 työntekijää perheen ympärillä ja kenellä on se kokonaisvastuu ja miten siinä perhe pysyy mukaan. Mä perheterapeuttina kyselen tämmöisiä asioita. Tosi hyvä kysymys. Haluatko Leena vastata? Mä oon paljon puhuttu tästä ryhmässä. No mä voin nyt vastata sen, mikä, ja nyt varmaan tätä kysymystä voidaan myös tässä työryhmässä nyt pohtia, mutta että mitä me ollaan niin kuin työryhmässä puhuttu, niin tämä tosiaan on lastensuojelun moniammatillinen tiimi. Me ollaan ajateltu, että toi perheterapeutti tähän tiimiin tulisi sieltä lastenpsykiatriasta ja nuorisopsykiatriasta tai perheneuvolasta. Että se olisi niin kuin linkki siihen, myös siihen hoitavaan tahoon. Et sillä lailla niin kuin se, tämä olisi myös vähän monitoimijaisempaa lastensuojelua kuin tähän mennessä. Mutta sitten se, että miten sitten, sehän pitäisi aina niin kuin perhekohtaisesti koota sitten se monitoimijainen tiimi, mikä sitten sillä kullakin lapsella ja perheellä on. Et siinä voi olla ihan eri toimijoita, jotka ei sitten kuulu tähän niin kuin lastensuojelun ydintiimiin, jolla on niin kuin se suojeluvastuu siitä lastensuojelussa olevasta lapsesta. Mutta et se on sitten se toimiva tiimi, kuitenkin pitäisi olla niin kuin perhekohtainen ja koottu silleen, että siinä on just se haaste, mikä liittyy tuohon meidän kysymykseenkin, että miten tavallaan, kun tämä on se lastensuojelutiimi, jonka tavallaan pitäisi koordinoida sen lapsen kaikkia palveluja, niitä perustason ja erityisen ja vaativan tason ja siitä muodostaa sitten se yhteinen näkemys, mutta miten se sitten käytännössä toteutuu, niin se on se haaste. Voin siihen sanoa vielä sen, että tämä konsultoiva sosiaalityöntekijä tuolla tiimissä on se, joka hoitaa niitä yhteyksiä sinne ulkopuolelle. Ja pääsääntö on se, joka asiakaslähtöisyyttä toteuttaisi, että lapsi kohtaa vain yhden työntekijän, jonka tavallaan niin kuin backupina siellä on se tiimi. Mutta varsinainen niin kuin face-to-face-kohtaaminen on sen yhden työntekijän kanssa. Ja sitten tässä on esimerkiksi vanhempien oma sosiaalityöntekijä tässä Simpsons-esimerkissä. Mutta että ei kohtaa koko tiimiä, vaan sitä omaa työntekijää, joka sen tiimi on työkalu, jonka avulla saadaan se paras apu. Ja joustavasti rakennettua se apu ja monitoimijainen joukko sen lapsen ympärille. Koska tämä on ollut ainakin meidän ryhmässä kokemusasiantuntijoiden viesti, että ei heitä kiinnosta se, mitä tuolla backstakeilla tapahtuu. Heitä kiinnostaa se, kuka kohtaa heidät niin kuin siinä. Ja tämä etulinjan kohtaamistyö on nostettu tässä suureen arvoon. En hirveän hyvin tunne, mutta sen mitä tiedän, niin mä itse pidän todella tärkeänä ja merkittävänä, että se just se perhe, lapsi ja vanhemmat on itse mukana arvioimassa sen tiimin kanssa, että mitä tarvii ja tavallaan se palvelu sitten tulee sitä sen perheen ja lapsen tarpeen perusteella, että sehän siinä niin kuin on se idea. Mutta miten sitten niin tämä toimii, että lastensuojelun avohuolto jotenkin tämä, kun ajattelee sitä, niin tämä on niin kuin ihan selkeä, mutta sitten kun mennään sinne sijaishuoltoon, itse just kun on tuossa lasten
suojelun perhehoidon ryhmässä, niin kuin Alli ja Aaroki, niin siellä on tehty tosi hyvä tutkimuskatsaus. Sitä olen tuossa, lähdin 5.25 junalla Jyväskylästä, niin juuri sopivasti sain sen luettua, kun saavuin Helsinkiin. Ja siellä niissä tutkimuksissa, oikeastaan kaikki on ulkolaisia tutkimuksia, niin siellä tosi tärkeä vaihe sen perhehoidon onnistumisessa on se sijaishuoltopaikan valinta ja myös perheen valinta, eli sen sijoitettavan lapsen tarpeiden ja tilanteen arviointi. Mutta sitten se jatko, että kun lapselle on valittu se sijaishuoltopaikka, niin miten tämä malli sitten toimii? Niin, tässä varmaan siis kunnilla on hyvin erilaisia rakenteita ja miten se sijaishuolto on järjestetty, ja monissa kunnissahan se on eri tavallaan lastensuojelun, eri sijaishuollossa vastaava lastensuojelun työntekijän eri kuin tämä avohuollosta. Mutta tässä tietenkin, jos tämä läpäisee koko johtamisen ja tämmöinen niinku työkulttuurin muutos tapahtuu, niin kun tämä on suhdeperustainen, niin kyllä tästä me ollaan kyllä työryhmässä keskusteltu, mutta kyllä me suurin osa meistä kyllä näkisi, että tässä pitäisi olla sitten se jatkuvuus koko sen lastensuojelukaaren, eli sekä avohuolto, sijaishuolto että jälkihuolto, niin silloinhan se olisi aidosti suhdeperustainen, kun se olisi se, tämä sama tiimi kantaisi sen vastuun, mutta sitähän me ei voida tietää, että miten kunnat näitä organisoi, mutta jos tämä ajattelu läpäisee, niin silloin se kyllä tarkoittaisi, niin kuin, että se suhde jatkuisi. Kuitenkin ollaan menossa soteen ja maakuntamalliin. Niin. Että voiko vielä kysyä niin sitä, että ota toi mikki, niin kuuluu paremmin. Et oli, miten tämä vielä sit niistä Mäntsälän kokemuksista, niin oliko se siellä vaan avohuolto? Niin Mäntsälässä 20 000 asukkaan kunnassa, noin, niin asia on ratkaistu yhteensovittavalla johtamisella niin, että, ja mä ajattelin, että nämä on myös maakuntiin tärkeät viestit. Perhesosiaalityötä on samaan aikaan vahvistettu. Eli sinne ennaltaehkäisempään sosiaalihuoltolain mukaisen palveluiden arviointiin ja tukeen ja asiakastyöhön on suunnattu resursseja. Siis samaan aikaan, kun on sit siirrytty tähän malliin, niin se systeemisyys läpäisee sen lapsen ja perheen asiakkuuspolun koko matkalta. Ja he hoitaa koko sen niin kuin matkan loppuun asti sillä periaatteella. Ja mä ajattelen, että sen kokoisessa kunnassa se käy, että jää nähtäväksi nämä pilkotut prosessit isoissa kaupungeissa, että miten nämä on. Mutta esimerkiksi kävin Jyväskylässä tästä puhumassa, ja siellä oli sosiaalipäivystyksestä alkaen viimeiseen sijaishuoltoon niin kuin asti koko porukka koolla. Että he ajattelee varmastikin nyt niin, että jollain tavalla sen on läpäistävä. Mä mietin, että asiakkaan kannalta se on aika hurja, että hän tulee lastensuojeluasiakkuuteen tai jo sosiaalihuoltolain mukaisten palveluiden piiriin palvelutarpeen arvioinnista alkaen, ja siellä kannustetaan tähän osallisuuteen ja tulemaan mukaan avoimeen dokumentointiin ja niin edelleen. Ja sitten yhtäkkiä jossain sijaishuollossa joku toinen tapa toimia olisi aika hurja ja kurja. Niin, että se pitäisi tavallaan olla niin, se kyllä. Koko matka. Mä annan sulle ja sitten sulle, mutta mä sanon vielä siitä Mäntsälästä, että siellä oli sitten kaksi eri tiimiä. Että siellä oli sosiaalihuoltolain mukainen tiimi, joka sekin toimi tällä häkniperiaatteella. Ja sitten siellä oli lastensuojelutiimi, joka sitten hoiti koko lastensuojelun. Ja se toimi tällä häkniperiaatteella, mutta ne oli niin kuin erilliset tiimit. Mutta sitten lastensuojelun sisällä se oli yhtenäistä. Ja suhdeperustaista. Joo, kyllä Oulun kaupungista kun on, ja me on nyt tehty siellä niin kuin perhekohtaisesti ja lapsikohtaisesti uudenlaista työntekomallia. Ja kyllähän meillä nyt tietenkin tämä pirstaloisuus johtuu myös siitä, että kun tuli nämä palvelutakuut ja tilannearviot täytyy tehdä tietyssä ajassa, niin suuressa kaupungissa oli pakko tehdä tilannearviotyöryhmä, koska sitten oli Avi ja Valvira kimpussa, että ei tehty niin kuin oikein aikaisesti näitä arviointeja. Ja mikä kamalinta, että kun tehtiin arviointia ja todettiin, että on lastensuojelutarve, niin siirtyy avohuoltoon ja tulee toinen työntekijä. Kun sijoitetaan kodin ulkopuolelle, tulee kolmas työntekijä. Se nyt on Oulussa purettu. Ei tässä sen kummempaa tarvitse kuin lähteä miettimään, että mikä on asiakaslähtöinen ja perheenlähtöinen toimintatapa.
Että kyllä meillä niin tämmöistä työntekijälähtöistä kulttuuria on paljon, mutta myös kulttuuria, mikä niin on niin vääristänyt tämän valvonnan kautta, aikarajojen kautta. Ja sitten se, että kun on ollut myös pienemmissä kunnissa töissä, niin kyllä 20 000 asukasta, niin siellä on helpompi hallita kokonaisuuksia. Sitten kun me tullaan isompiin paikkakuntiin, niin tämä prosessi ja hallinta tulee monimuotoisemmaksi. Että sitä mä ajattelen, että on hyvä, että on vastuutiimi, mutta sitten kannan huolta siitä, että miten se sitten tämä jatkumo on, että kuitenkin me nyt tiedetään, että lastensuojelu kulkee käsikädessä päihde- ja mielenterveyspalveluiden kanssa. Ja se, että onko kaikista erikseen ne vastuutyöntekijät vai onko siellä työparityöntekijä. Ja kolmas asia, tämä perheterapeutti, nythän meillä on tämä, kuuluu myös psykoterapian johtokuntaan, niin kannan huolta siitä, että perheterapiakoulutukset ovat kalliita. Niitä ei enää työpaikka kouluteta sillä tavalla paikkakunnilla, koska se muuttui tänne yliopistoihin tämä koulutus, että meillä ei sitten niin kuin sillä tavalla, onko meillä riittävä määrä perheterapeutteja. Ja sitten tietysti tuossa, että jos kytketään paljon sosiaalityöntekijöitä, niin riittääkö meillä niin kuin nämä erityisasiantuntijat Suomessa tämmöiseen kattavaan malliuudistukseen. Eli näähän pitäisi sitten ruveta myös miettimään. Niin, noi on mun mielestä semmoisia kysymyksiä, mitä pitää miettiä ja voiko tämä olla, onko meillä riittävästi sosiaalityöntekijöitä tämän tyyppiseen malliin, niin kyllä se musta on niin kuin mietittävä. Se perheterapiakoulutus, meillä on se ajatus, että tässä olisi vähintään se yksi perheterapeutti, joka tulisi jotenkin sieltä, olisi yhteydessä siihen hoitotahoon. Ja muilla olisi sitten semmoinen niin kuin systeemisen ajattelun koulutus, joka olisi paljon lyhempi, että se olisi niin kuin se minimivaatimus. Ihan kysymys vaan, miten te ajattelette niissä kunnissa, missä on yksi sosiaalityöntekijä tai kaksi sosiaalityöntekijää, joka tekee kaikkea? Sen kun tietäisi ratkaisua, mutta maakuntatasolla, kun tämä järjestyy, niin silloin näitä tiimien niin kuin monitoimijaisuutta on paljon parempi rakentaa. Yhden kunnan sosiaalityöntekijässä kunnassa se ei riitä. Vielä yksi. Joko te olette miettinyt koulutusta tähän malliin? No, mä voin vastata sen verran, että meillä on suunnitteilla semmoinen systeemisen työotteen kouluttajakoulutus sellaisille lastensuojelun työntekijöille, joilla on jo ennestään perheterapiakoulutus. Niin ainakin tällaista kansallista koulutustukea ollaan miettimässä. Kiitos. Kiitos. Ja myötäpäivään. Onko se tosiaan tänne päin? Aina mietin, että miksi niitä järjestelmiä.